Life is old there, older than the trees, younger than the mountains, going like the breeze. How I roamed, take me. Sulle punane, vittu urpo! Vittu torpaako turpaa! Vittu homo! Homo! Terve. Terve. Onks vielä tilaa? On. Asi yhden yö. Se niinku lähtee niinku, se alkoholi, niin se lähtee niinku vereen suoraan suusta, ei se mene edes vatsalaukkuun, vaan se niinku vittu sen se potku, se ensimmäinen niinku kylmän oluen ensimmäinen potku, se on paras. Ja siis kaljassa on ihan mielettömän hyvä kate. Siis mitä tää maksaa tämmönen joku 80 senttiä? Olisiko joku 80 senttiä, muistit sä? Niinku yksi tuoppi. Et se niinku se tynnyrihän siinä maksaa. Se tynnyrihän maksaa 50 euroa. Mut tietysti kun sä yhden kerran tilat sen tynnyrin ja maksat sen pantin, niin sitten tavallaan sen jälkeen se on sulle täysin ilmasta. Sä voit, et tajut sä, että jotkut vetää tämmöisestä niinku, lähtee pudottaa, siis pudottaa bissee niinku, vetää kahdeksan, esimerkiksi 8 euroa. No harvemmissa paikoissa ehkä 8, 7, 6, 5 se on jossain, mutta esimerkiksi 9:stä, kun sä lähdet pudottaa. Kahvi, kiitos. Vaan toinen kanssa. Samanlainen. Toinen kahvi. Maistuu hyvältä. Siis anteeksi. Niin että miltä se maistuu kahvi? Joo, ihan hyvä. Sä olet jotenkin tutulta. Mistä sä olet kotosi? Hoilolasta. Entä sitten? Mä asustelen nykyään tuolla Nummelassa. Mulla on siellä semmonen hemmetin hieno iso autokauppa. Auto? Joo, liike. Isoja autoja, hieno. Mm. Mikäslaiset siellä on teillä, noin rahoitusmahdollisuudet? Vähän riippuu siitä, että minkälaiset käsirahansa heittää. Isto. Virtanen. Hurskainen Teuvo. Teukka.
Mitä sampoota sä muuten käytät? Että samat on merkit. No niin. Joo. No kyllähän Jenkeissä sanotaan, että se koko Jenkkilä, niin se on 30% täyttä verkosta. Joo, niin. Onks tullut hyvin bonuksia? No juu, aika lailla. Päätin, että mä oon ottanut tommosen pölynivuribisneksen siihen rinnalle. No itse asiassa tullut vähän velkaa jo tänne firmaan. Ajattelin, että se vetää niin kuin koko illan tuota kahvia. Voisin nimittäin jotakin tarjota. Haluatko sä niin juoda jotain? Mä voin tarjota, otetaan huoneen lasku. Lasin maitoa sä. Lasin maitoa? Ei, teukka ei. Juot siis lasin maitoa. Lasimaito. Jätkä vetää jotain. Juotko maitoa? Lasin maitoa. Ja tuplaviski. No niin. Tuplaviski. Vittu sä oot. Sä oot alan miehiä. Alan miehiä. Jätkä vetää. Eka lasin maitoa. Ja siihen heti vittu. Tuplaviski päälle. Tietysti no, se on hyvä. Maidosta tulee semmoinen kalva. Kaikilla lisävarusteilla. Kaikilla lisävarusteilla, ei. Meidän firmalla vene hyvin. Eikö ole helmi? Eikö ole helmi? Ei, kato. Tästä näin. Vittu, painaa. Niin. Kaikki aukeaa. Tänään juhlitaan. Tänään juhlitaan. Kato, vähän naisia otetaan mukaan. Teukko! Ei, kokeile. Vittu, tästä noin. Uraa kysyä, satana. Tätä vittu. Vittu, mä vittu turppaa tätä autoa. Turppaa, satana. Tänään ajetaan! Teukka, ei me tsinkaan, mikä tuo musta pömpeli on. Me ei nyt tsinkaan, ei. Vittu, se on telkkari, se on vittu telkkari. Näkyy kaikki taivas kanavat. 14 kanavaa, vittu, sä voit katsoa musiktelevisioon. Tiedät sä? Kyllä pitäis päästä koeajaan. Mun auto ei kukaan vittu urpo aja kännissä. Joo. Hei, Teukka! Mun auto ei kukaan vittu urpo aja kännissä. Mun auto ei kukaan vittu urpo aja kännissä. Hei! Vittu! Kato, Teukka! Masturboi! Masturboida, ei! Kahdeksankertainen poistoilma suoratus. Reppu liitetään tänne perään. Tästä ku vittu kun painaa, tästä kun painaa, niin kaikki vittu aukeaa. Tykillä ampuu! Tykillä ampuu! Lotta suojaa! Ai vittu! Yli metsien, vuorten ja järvien. Ainoastaan Petsamo saa kaikuun askelten, kyllä naistomme tuntee sen, kuinka muu kumpujen kätköstä mullasta vaan. Isät katsovat oikeaan kotikantujen kulmilta tervehtien. Aloumme kaikukoon. Te olette niin kaunis. Saanko suudella teitä? Mitä? Lopeta nyt sä!
niin mä en haluu. Hei, Pelkka, hei. Juuri, tää naistata mun. Ei kun naista noin kohdella, Teukka, kun helsty. Helsty noin. Mutta nyt. Teukka. Ei naisia tällä tavalla kohdella, vaan naiselle pitää olla hellä. Ei väkisin, Teukka. Ei väkisin, vaan näin. Näin ja vähän pusutellaan. Noin ja näin. Teukka. Teukka, pipipä. Innostu. Teukka. Kato, Teukka, näin. Näin. Hellästi, Teukka. Hellästi. Hymyä, hei, Teukka. Näin, Teukka, kato, hellästi. Hellästi täältä. Nyt täältä nyt sinne. Teukka. Kato, muutios. Teukka, kato, hymyille. Hymyä. Teukka. Oh.